kehittymään sellaiseen vaiheeseen, että se ensimmäinen shokki, reaktio ja kriisimoodi on vaihtunut enemmän pulssin tasaantumiseen. On saatu tehtyjä tiettyjä toimenpiteitä ja rahoitus varmistettua ja kuluja sopeutettua siinä määrin, että jonkun aikaa eteenpäin pystyy jo näkemään, että mitä tulee tapahtumaan. Pidemmälle tulevaisuuteen kukaan ei näe, mutta sanotaan tällä kvartaalitasolla, niin pystyy jo vähän nostaa katsetta horisonttiin. Ollaan siirtymässä näiden yrityksen osalta tietyllä tapaa sprintistä maratoniin, ja maraton on vielä edessä. Ja tänään puhutaan siitä kasvun kannalta tärkeimmästä voimavarasta, eli ihmisistä ja kulttuurista. Nyt kun välitön taloudellinen selviäminen on tietyllä tapaa jollain tapaa hallinnassa, niin pystyy parhaat johtajat kääntämään katsensa siihen, että mitä ihmisille ja kulttuurille tapahtuu tänä tulevana aikakautena. Erton teettämän tutkimuksen mukaan 40% etätyöntekijöistä tällä hetkellä kokee, että heidän hyvinvointinsa on laskenut jo tässä vaiheessa, vaikka ollaan koronan ihan alkuvaiheilla. Ja fokuksen pitääkin näissä kasvuhaluisissa yrityksissä, jotka haluaa katsoa kvartaalin sijaan vaikka parin vuoden päähän siinä, miten ihmiset jaksaa ja miten se kulttuuri selviytyy tästä kaikesta. Meillä on Fibanin puolelta todella mielenkiintoisia puhujia. Meillä on Polsterin Timo Helosua kertomassa oman tarinansa. Ja aloitetaan ensimmäisenä Emu Growth Partnersin Mari Romppasella ja Juuli-Maria Vuorella, jotka lähestyy tätä asiaa henkilöstön näkökulmasta. Juulilla on 12 vuoden HR-kokemus muun muassa KPMG:llä, ja hän on toiminut myös HR-yrittäjänä. Ja Mari Romppanen on operatiivisen HR:n moniottelija useissa erinäköisissä taloissa. Ja he kertovat tosiaan siitä näkökulmasta, että miten henkilöstön luottamuksen pystyy säilyttämään, jotta tämmöisen vaikean pitkän maratonin jälkeen ollaan valmiuksissa uuteen kasvuun. Mari ja Juuli, olkaa hyvä. Kiitos Vilja paljon ja sydämellisesti tervetuloa kaikille myös minun puolesta. Mä oon tosiaan Juuli-Maria ja on ilo ja kunnia olla tässä webinaarissa mukana. Tämän päivän aihe on todella tärkeä ja ajankohtainen ja me ei olla koskaan oltu tämmöisessä tilanteessa ennen ja se haastaa meitä tietysti niin kuin ihan siellä kotona ja myöskin työssä. Mutta jos me puhutaan ihan niistä organisaatioista ja johtamisesta, niin totta kai meidän pitää ensimmäisenä miettiä että, tai varmistaa, että se taloudellinen selviytyminen on taattu, mutta sitten samanaikaisesti on yhtä tärkeää punnita sitä johtajana niitä omia valintojaan ja omaa vaikuttavuuttaan ihmisiin ja kulttuuriin. Organisaatiokulttuuri tulee ihan varmasti jokaisella muuttumaan, mutta mihin suuntaan se muuttuu, niin se riippuu paljolti siitä, että miten me otetaan ne ihmiset huomioon. Jos ihmisten luottamuksen menettää tässä tilanteessa huonon johtamisen takia, niin sillä on tosi pitkäaikaiset vaikutukset yrityksen kasvuun, sinne työnantaja-imagoon ja ihan siihen, että avainhenkilöt helposti lähtee. Mä oon vuosia tehnyt töitä nimenomaan johtamisen kehittämisen kanssa ja pitänyt paljon lähtöhaastatteluja ja lähes poikkeuksetta näissä haastatteluissa nousee esille huono johtaminen tai lähihenkilötyö, lähiesihenkilötyö. Ja jos miettii ihan pelkästään kulujen kautta, niin vaihtuvuuden kustannukset on tosissaan melkein jo 10 kuukauden palkkaa vastaava summa, eli se on tosi paljon. Mutta sen lisäksi on hyvä huomioida, että mitä sinne jäljelle jää. Eli hyvä kulttuurihan ei pysy hengissä, mikäli luottamus on mennyt tänä korona-aikana ja usko siihen yhteiseen tekemiseen. Ja me ollaan oikeastaan tänään puhumassa mun ja Marin puheenvuorossa siitä, että mitkä asiat on luottamuksen kannalta niitä tärkeimpiä ja me käydään näitä asioita kolmen näkökulman kautta ja ne on arvot, johtaminen ja viestintä. Ja näistä me lähdetään rakentamaan sitä inhimillistä ja hyvää johtajuutta tämmöisessä haasteellisessa ajassa. Mari aloittaa ensiksi arvojen kautta. Ole hyvä, Mari. Oikein hyvää huomenta munkin puolesta ja tervetuloa kaikille. Vilja tosiaan puhui tuolla aikaisemmin maratonista, niin vedetään me nyt nämä meidän ekat pari kilsaa puhumalla tosiaan arvoista ja arvopohjaisesta päätöksenteosta. Tällaisessa kriisitilanteessahan yrityksen arvot joutuu todelliseen testiin. Ja nyt jos sä mietit sun
oman yrityksen arvoja, niin miten ne ilmenee tässä hetkessä? Vahvistuuko ne vai heikentyykö ne kenties? Arvothan on semmoinen yrityskulttuurin perusta, ja sitten se kulttuuri puolestaan on pohja sille uuden kasvun rakentamiselle sitten tämän kriisiajan jälkeenkin. Yksi semmoinen hyvin tyypillinen arvo monen yrityksen kulttuurin pohjalla on yhteisöllisyys. Nyt kun me ei enää fyysisesti olla työyhteisö sen takia, että tosi moni asiantuntijaorganisaatio on siirtynyt joko osittain tai kokonaan etätyöhön, niin se yhteisöllisyyden vaaliminen vaatii sellaisia päätöksiä, joiden priorisointi on arvovalinta. Minkälaisia asioita te teitte siellä teidän yrityksessä ennen tätä koko kriisiä sen yhteisöllisyyden vaalimiseksi? Alatteko te nyt miettiä sellaisia keinoja, miten te voisitte tehdä niitä samoja asioita tässä poikkeustilanteessa, vai luovutteko te kenties niistä, jotta teille jäisi aikaa semmoiseen olennaiseen? Siinä päätöksessä piilee ihan semmoinen valtavan suuri viesti. Siinä yhteisöllisyyden ylläpitämisessä kannattaa hyödyntää digitaalisia työkaluja ja kannustaa omaa porukkaa sillä omalla esimerkillä. Toinen semmoinen hyvin tyypillinen arvo, mitä monesti näkee, on oma henkilöstö ja heidän semmoinen kokonaisvaltainen hyvinvointinsa. Tällä hetkellä ne käytännön mahdolliset siihen hyvinvoinnin tukemiseen on tosi rajalliset, mutta tässä voi jälleen kerran taas tehdä sen valinnan, että lähdet sä miettimään niitä keinoja, miten sä sitä hyvinvointia voisit tässä poikkeustilassa tukea, vai jätät sä sun henkilöstön pärjäämään yksin. Et toki kustannuksista pitää tällaisena aikana olla hirmu tarkkana, ja tämmöinen työhyvinvoinnin tukeminen on semmoinen asia, mistä on tosi helppo säästää. Varsinkin tässä tilanteessa, jos ajattelee, että tämä on vaan väliaikaista. Toisaalta semmoinen huono ergonomia ja henkinen kuormitus aiheuttaa sairauspoissaoloja, ja yhden sairauspoissaolon tai sairauspoissaolopäivän hinta on 350 €. Mut hyvinvointiin panostaminen on kuitenkin ennen kaikkea arvovalinta, jonka viesti on jälleen kerran tosi vahva. Me välitetään sun hyvinvoinnista, teit sä sitten töitä missä tahansa, eikä me missään nimessä haluta, että sä ylikuormitut. Varustele siis etätyöpisteet mahdollisuuksien mukaan ja varmista, että siellä sun organisaatiossa on semmoinen yksilötasolle asti viety tiivis yhteydenpito sekä oikeasti aikaa niille semmoisille virtuaalisille kohtaamisille, joiden tarkoituksena on oikeastaan pelkästään vaan tunnustella sitä ihmisten jaksamista. Huolehdin myös siitä, että sulla on tarjolla semmoinen matalan kynnyksen ulkopuolinen tuki, esimerkiksi työterveys tai sitten jotkut virtuaaliset palvelut esimerkiksi tänä aikana on myös hirmu hyviä. Se kokemus siitä, että onko yrityksen johto yrittänyt tässä tilanteessa elää niiden omien arvojensa mukaisesti, tulee pysymään siellä ihmisten mielessä tosi kauan sekä hyvässä että pahassa vielä tämän kriisin jälkeenkin. Mieti siis, tai pysähdy miettimään oikein kunnolla sitä, että vahvistaako ne sun tässä hetkessä tehdyt päätökset, niitä teidän arvoja ja kulttuuria. Koska nyt tällä hetkellä te kirjoitatte sellaista tarinaa, jonka kautta te voitte sitä kulttuuria johtaa sitten tämän kriisiajan jälkeenkin. Äläkä missään nimessä ajattele tai kuvittele, että sulla ei ole varaa tehdä arvovalintoja. Koska ne arvot herää eroon priorisoinnin, viestinnän ja empatian kautta. Ne vaikeimmatkin päätökset sä voit kyllä tehdä sitä sun, tai niitä sun yrityksen arvoja kunnioittaa. Kiitos Mari. Sitten me varmaan siirrytään seuraavaan kohtaan. Vilja voi vaihtaa slaidia, eli inhimilliseen johtamiseen, joka on todella lähellä mun sydäntä. Olen tehnyt HR:ssä pitkään johtamisen kanssa töitä ja sitten myöskin coachina. Ja johtamistahan voi määritellä ja käsitellä vähän eri kulmista, mutta nyt kun me ollaan tässä kohdattu tämä kriisi, niin se korostaa tietysti kaikkia niitä askelmerkkejä ja valintoja, mitä me johtajana tehdään. Oli ne sitten niitä hyviä tai huonoja valintoja. Ja tämmöinen kriisitilanne niin kun ylipäätään herättää meissä kaikissa niitä pelon tunteita ja huolta ja epävarmuutta. Ja nostaa sitten myös sitä kautta myös siihen johtajuuteen uusia odotuksia. Mä oon nyt ottanut tähän taas tämmöisiä listamaisesti 4 kohtaa, jotka vahvistaa sitä inhimillistä johtajuutta ja luottamusta. Ja ensimmäisenä selkeys on niin kuin hyvin tärkeä osa sitä. Ja
Johtajana tietysti joutuu tekemään niitä vaativiakin päätöksiä, mutta jos sä oot sun viestinnässä ja tekemisissä selkeä ja johdonmukainen, niin se lisää ehdottomasti sitä luottamusta työyhteisössä. Eli kaikenlainen semmoinen epämääräisyys tai hätiköinti tai oman hädän lietsominen, niin ne saa muutkin herkästi siihen tunteeseen mukaan, koska mehän kaikki tiedetään, että tunteet tarttuu helposti. Kohta puhutaan enemmän viestinnästä, mutta on hyvä muistaa, että ihmiset luottavat, jos ne ymmärtävät. Jos esimerkiksi joutuu kertomaan tässä ajassa vaikka lomautuksista tai muuten haastavasta tilanteesta henkilöstölle, niin ei kannata piiloutua sen vaikean lakisanaston taakse tai saatikka ottaa lakimiestä kertomaan kylmästi faktat, vaan mieluummin viestiä tosi ymmärrettävästi ja taustottaa ne perustelut omilla kasvoillaan. No toisena kohtana avoimuus on myös tosi tärkeää ja se voi olla sitä, että tuo sitä tietoa esille hyvin rehellisesti, mutta kuitenkaan ilman sitä pelon värjäämää uhkakuvaa. Eli ei lähde lietsomaan sitä omaa pelkoakaan sinne työyhteisöön. Ja tuo avoimesti esille, missä mennään ja minkälaisia eväitä me ollaan menossa. Ja myös sitä, että jos ei tiedä. Eli sekin on ihan todella avointa ja rehellistä, että sanoo vaan suoraan myös niistä asioista, mistä ei tiedä. No, yhdessä asiakkuudessa meillä on tästä esimerkiksi puhuttu paljon ja pohdittiin tuossa maaliskuussa niitä konkreettisia keinoja, jotka voisi auttaa siellä etätyössä ja tämän avoimuuden ja läsnäolon parissa. Ja heillä otettiin käyttöön heti alusta tällainen kiertävä systeemi, että johtoryhmän jäsenet ottaa niin kuin joka toinen viikko tämmöisen videotervehdyksen. Ja nämä videotervehdykset jaetaan sitten koko henkilöstölle ja niissä käydään läpi sitä tilannetta. Otetaan vähän kantaa siihen hallituksen linjauksiin ja tehdään sitä omaa tarinaa näkyväksi sen videon kautta. Ja ne sai heti todella paljon katsojia ja niistä tykättiin saman tien. Ja niitä on nyt jatkettu ja sitten taas joka toinen viikko pidetään yhteinen henkilöstöpalaveri, jossa myöskin näitä käydään läpi samoja asioita ja näitä sitten tahdittaa pulssikyselyt, jotka joka viikko kysytään henkilöstöltä, että minkälainen fiilis ja miten menee ja miten sinä voit siellä oman ruudun takana. Ja näitä vastauksia käydään ja huolenaiheita käydään aina niissä videoissa ja henkilöstöpalaverissa läpi. Eli tämmöisiä hyviä konkreettisia vinkkejä voi ottaa myös sinne omaan työyhteisöön. No sit mä käyn vielä lyhyesti läpi läsnäolo ja empatian yhdessä, ne on äärimmäisen tärkeät. Ja läsnäolo tietysti tässä ajassa haastetaan todella paljon ja me ei voida olla fyysisesti läsnä. Ja myöskin me etäjohdetaan nyt enemmän kuin koskaan. Mut jos sä oot läsnä oleva johtaja, niin sä oot aidosti kiinnostunut. Sä annat jokaiselle mahdollisuuden tulla kuulluksi ja nähdyksi ja pyrit olemaan läsnä ihan sieltä kiireestä huolimatta. Ihmiset tarvii nyt tukea enemmän kuin koskaan ennen. Ja se hyvinvointi on meillä koetuksella niin henkisesti kuin fyysisesti, niin kuin me kaikki tiedetään, ja se pelon ahdistus koskettaa hyvin läheisesti. Empatia auttaa taas siinä, että kun me kohdataan tämä kriisi yhdessä ja koska meillä on ehkä niin kuin parempi kyky samaistua siihen toisen tuntemuksiin ja kulkea rinnakkain eteenpäin. Jokainen kokee tietysti muutoksen eri tavalla ja voimakkuudella ja niille tunteille on tässä ajassa tosi tärkeä antaa myös tilaa. Eli jos mä kiteytän muutaman kohdan, mitä tässä nyt käytiin läpi, niin varmista se selkeys ja linjakkuus. Pyri luomaan aidosti semmoinen tunnetila, että ootte yhdessä tämän asian äärellä. Ja älä vähättele tunnetiloja, koska niistä jää se niin kuin pysyvin muistijälki työntekijälle. Mennään seuraavaksi läpinäkyvään viestintään. Mari ottaa siellä toisella puolella palloa. Kiitos. Viestintähän on semmoinen asia, että se kyllä puhututtaa aina, oli kriisitilanne tai ei, koska se on äärimmäisen haastava.
haastava laji ja sen hyvän viestinnän merkitys kuitenkin kasvaa tämmöisessä pitkittyneessä kriisitilanteessa, koska se ehkäisee epävarmuutta ja katkoo semmoisilta tarpeettomilla huhuilta siivet. Ja tässä on nyt muutama semmoinen hyvä tärppi kriisiajan viestinnälle. Ensinnäkin laadi viestintäsuunnitelma. Mieti sen sisäisen viestinnän näkökulmasta se, että kuka viestii, missä viestintäkanavissa, niin mikä sen viestinnän sävy on. Valitse siihen viestintään semmoinen läpinäkyvä, avoin ja proaktiivinen ote. Eli toisin sanoen viesti kaikki mitä voit, heti kun voit ja niin avoimesti kuin voit. Epävarmuus ja tietämättömyys luo vaan semmoista ahdistuneisuutta ja joillekin se aiheuttaa jopa lamaantumista. Sitten siinä on ehkä hyvä muistaa se, että niin kuin Juuli tuolla aikaisemmin sanoikin, että hyvä viestintä niin ei vaadi semmoista täydellistä tietoa, eikä sen tiedon tarvitse aina olla uutta. Et joskus on ihan hyvä viestiä vaikka pelkästään ihan vaan siitä, että hei, nyt me ei tiedetä yhtään sen paremmin kuin kukaan muukaan, tai että mikään tässä tilanteessa ei ole muuttunut. Suunnittele ne sun viestit tunnetilojen kautta, eli minkälaista tunnetta sä haluat sillä sun viestillä vahvistaa. Ja nyt jos sä joudut esimerkiksi niitä ikäviä uutisia vaikka tässä tilanteessa sun henkilöstölle kertomaan, vaikka niistä YT-neuvotteluista tai jostain muusta, niin mieti etukäteen se, että minkälaisella fiiliksellä sä haluat, että ne sun ihmiset lähtee sieltä sun luota sen jälkeen, kun sä oot sen viestin antanut. Sen pohjalta teen päätökset siitä, että mitä asioita sä haluat korostaa, mitä sanoja sä valitset ja mitä tunnetilaa sä haluat vahvistaa. Koska se tunnetila tarttuu, eli on mahdollisimman, tai on hyvä pysyä mahdollisimman aitona ja avoimena siinä tilanteessa. Sitten olisi hyvä huolehtia siitä, että kaikki saa sen oman äänensä kuuluviin. Eli hyvä tapa osallistaa on luoda joku semmoinen anonyymi kanava, johon koko työyhteisöllä on pääsyä, jossa kaikki voi tuoda esille niitä omia huolenaiheitaan ja esittää kommentteja ja kysymyksiä. Täytyy tietysti varmistaa sitten myös se, että niihin kommentteihin ja kysymyksiin vastataan mahdollisimman avoimesti ja mielellään koko organisaatiotasolla sitten. Koska vaikka sä saisit vaan yhden kysymyksen asiasta X tai Y, niin ne todennäköisesti on sellaisia asioita, että niitä miettii myös tosi moni muu. Ja sitten yksi semmoinen asia, mitä haluaisin myös korostaa, on se, että jos mahdollista, niin viesti myös sellaisesta toivon tilasta. Eli maalaa niitä tulevaisuuden kuvia ja viesti myös niistä. Ja yksi hyvä esimerkki tämmöisestä on esimerkiksi mallintaa muutama semmoinen tulevaisuuden skenaario ja sitten käydä ne kaikkien kanssa yhteisesti läpi niiden mahdollisine vaikutuksineen. Eli tällaisessa kriisitilanteessa kannattaa siis viestiä paljon, avoimesti ja toistaa joka kanavasta usein kyllästymiseen asti. Koska nyt kun ollaan tämmöisessä kriisitilanteessa, niin susta saattaa ehkä itsestäsi tuntua sille, että koska sun oma toiminta on hetkellisesti kokonaan oikeastaan sen kriisitilanteen ympärille, niin susta tuntuu, että sä et ehkä muusta puhukaan, eikä sulla ole enää mitään uutta sanottavaa. Mutta kannattaa muistaa se, että se sun viesti, minkä sä oot kertonut ulospäin, niin sitä ei muisteta yhdestä kerrasta. Ja poikkeustilanteen pitkittyessä semmoinen hyvinkin alkanut viestintä voi vesittyä ilman sitä toistoa. Se viestinnän tarve ei vähene yhtään niin paljon kuin sä ehkä itse saatat kuvitella. Sitten älä tee siitä tuotannosta itsellesi mitään hirveätä urakkaa, koska tämä tilanne tulee todennäköisesti jatkumaan pitkään ja tällaisessa tilanteessa viestinnässä niin nopeus ja tehokkuus on valttia. Eli valmistele ne sun viestipohjat huolella ja nopeasti hyödynnettäviksi ja valitse siihen viestintään sellaiset viestintäkanavat, joita sun on itse helppo hyödyntää ja käyttää. Hyvä. No vielä vois tähän loppuun niin kuin yhteenvedon kaltaisesti painottaa muutaman asian, jota toivon, että meidän puheenvuorosta jää teille mieleen, koska on äärimmäisen tärkeää, että vaikka tämä tilanne on todella kriittinen, niin henkilöstö kokee luottamansa johtoon ja sen tekemiin päätöksiin. Ja tapa, jolla sä johdat ja viestit ja teet päätöksiä, tulee pysymään siellä ihmisten mielessä tosi pitkään, niin hyvässä kuin pahassa. Ollaan nyt jo nähty esimerkkejä yrityksistä, joissa lomautuksista ja vaikeista päätöksistä huolimatta luottamusta riittää, ja niissä on jotenkin semmoinen
ehkä yhteinen taisteluhenki tai yhdessä tästä selvitään tämmöinen mentaliteetti tai joku semmoinen yhdistävä voima. Ja näissä tarinoissa on ehkä yhteistä myös se, että vaikka on vaikeat tilanteet, niin arvoista on pidetty huolta ja niistä on pidetty kiinni. Ihmiset on otettu huomioon ja keskustelu on alusta alkaen ollut avointa. Jos kiteyttää yhteen lauseeseen, niin se voisi olla jotenkin näin. Ole johtaja, jolla on sanat ja teot linjassa, mutta myös sydän mukana. Kiitos minun puolesta, kiitos Emun puolesta. Me jatketaan seuraavaksi paneelin parista. Kiitos Mari ja Juuli tosi paljon. Mä huomasin, että on tullut useampia kysymyksiä teille osoitettuna. Käydään tosiaan noita kysymyksiä läpi kaikkien puheenvuorojen jälkeen, jotta saadaan kokonaan nämä kaikki eri näkökulmat siihen mukaan ja sitten vapaampaa keskustelua siihen. Mutta laittakaa niitä edelleen tulemaan sieltä alakulmasta olemasta chattinapista. Nyt meillä on semmoinen todella mielenkiintoinen paneeli tulossa aiheella, kuinka pitää startup jatkorahoituskelpoisena myös kriisin jälkeen. Fibanin Emil Gailey toimi moderoijana. Meillä on siellä Maari Kokkeli ja Reima Linnanvirta keskustelemassa. Olkaa hyvät, mä mutetan tässä itseni, niin voitte ottaa lavan haltuun. Kiitos Vilja ja kiitos Maria ja Juuli erinomaisesta avauspuheenvuorosta ja vinkkeistä. Huomenta kaikille Fibanilta. Mun nimi on Emil Gailey ja on Fibanin toimitusjohtaja. Ja aloitetaan tämä meidän paneeli ja puheenvuoro ihan esittelykierroksella. Eli Maarit, aloittaisitko sinä? Kuka olet ja millainen tausta sulla on? Hyvää huomenta. Olen erikoislääkäri, fysiatri-erikoislääkäri ja toiminut viimeiset 15 vuotta Elon lääketieteellisenä johtajana, josta syksyllä eläköidyin ja olen ollut mukana Fibanin toiminnassa useita vuosia ja sitä kautta tutustunut aloittelevien yritysten elämään. Elossa luonnollisesti näin vuosien varrella tai 15 vuotta oikeastaan lääketieteellisenä johtajana toimineena, niin monia tekijöitä, jotka vaikuttivat isojen ja pienten yritysten onnistumiseen ja menestymiseen. Väitöskirja-aiheesta lähtien, niin osittain olen myöskin tutkinut niin stressin elinvaikutuksia ja sitä kautta myöskin sitten kirjallisuutta stressin vaikutuksesta niin ihmisen hyvinvointiin ja sitä kautta yritysten menestymiseen. Kiitos. Reima, kertoisitko omasta taustasta? Joo, kiitos ja hyvää huomenta minunkin puolestani. Reima Linnanvirta ja toimin tosiaan Fibanin hallituksen puheenjohtajana. Tällä hetkellä täyspäiväinen enkelisijoittaja, reilu parikymmentä yhtiöä, missä on mukana. Aikaisempi työura niin on tullut tehty aika lailla yritys- ja rahoitusjärjestelyjen parissa. Luonnollisesti, niin kuin juristit ei osaa laskea, niin meidät laitetaan hoitamaan rahoitusta. Mutta ehkä se säännön vahvistava poikkeus, että joku käyttää Exceliä laskemiseen eikä vaan laskuttamiseen. Pari kertaa ollut yrittäjänä aikaisemminkin, laskin tuossa nopeasti, että kaksi onnistunutta yritystä, kaksi yritystä, jotka jäi yrityksiksi. Viimeisimpänä siellä niin Alderet Sound, josta mä sitten exitoin itseni 2015-2016, jonka jälkeen mä oon todella fokusoitunut enkelisijoittamiseen nimenomaan varhaisen vaiheen. Eli puhutaan yhtiöstä, jossa liikevaihtoa on jotain, mutta niin vuositasolla ennemmin satoja tuhansia kuin miljoonia. Kiitos. Ja vielä lyhyt lause Fibanista, jos Fiban ei ole jollekin linjoilla olevalle tuttu. Eli Fiban Finnish Business Angels Network on Suomen bisnesenkelijärjestö. Ja meillä on 650 bisnesenkeliä, jotka siis sijoittavat omaa varallisuuttaan ja aikaansa kasvuyrityksiin jäseninä. Mutta hypätään sitten suoraan aiheeseen, niin mihin te, Maarit ja Reima, sijoittajina kiinnitätte huomiota? Ja mihin tavallaan nyt, jos ajatellaan, että linjoilla olevan startup-yrittäjä, mitä hänen kannattaisi tehdä, jotta varmistaisi, että yritys pysyisi näinä poikkeusaikoina niin jatkorahoituskelpoisena mahdollisimman hyvin? Joo. Se on varmaan ihan hyvä myös niin kuin pikkasen yritysten ymmärtää, että miten tämä korona vaikuttaa paitsi sinne omaan liiketoimintaan, niin myös siihen ihan rahoitusmarkkinaan.
Ja pähkinänkuoressa odotetaan, että pääoman määrä vähenee erityisesti sen takia, että ulkomaiset sijoittajat poistuu. No, tämä tarkoittaa, että meidän kotimaiset venture capital -sijoittajat joutuu huolehtimaan omista portfolioyhtiöistä pidempään, eli osallistuu enemmän jatkorahoituksiin. Ja todennäköisesti tullaan näkemään, että jos rahaston alkuperäinen tavoitekoko oli 40 yhtiöä, se on jotain suuruusluokkaa 30. Ja tämä sitten heijastuu ihan sinne enkelikierroksiin myös, että se on enkelisijoittajalla. Nyt tänään on lähempänä se oma olevassa oleva portfolioyhtiö, jolla on edelleen hyvää potentiaalia, ja vasta sen jälkeen uudet sijoitukset. Ja tässä tulee sitten se, että jotta yritys on mahdollisimman hyvin jatkorahoituskelpoinen, niin sen pitää pärjätä tässä markkinassa. Eli yritykset, joilla joilla on mahdollisuus päästä kassavirtoihin kiinni, tarvittaessa ajaa jopa break-evenillä, on helpommin rahoitettavissa kuin ne, joissa monetisaatiomalli on vielä haussa tai haetaan jotain. Eli tämä on se markkina, missä on helpompi rakentaa freskaa kuin Facebookia. Kiitos. Mites Maarit? Onko sulla joku esimerkki omasta salkkuyrityksestä, josta haluaisit nostaa, tai miten näkisit tätä lisättävää tähän? No, paras kokemus omista yrityksistä on, mikäli nämä yritykset ylläpitää hyvää keskusteluyhteyttä hyvinä ja heikkoina aikoina. Eli jos yrityksellä on sitten tapaa kerran 3 kuukaudessa niin koota sijoittajat ja kertoa, missä ollaan menossa, niin silloin kun tulee hankalampi vaihe, niin totta kai siihen lähtee helpommin mukaan lisärahoittamaan. Ja nämä säännölliset tapaamiset myös mahdollistaa sen, että varmasti hyviä vinkkejä tulee myöskin sijoittajilta, miten avata uusia markkinoita, miten voidaan hyödyntää sijoittajien yhteyksiä avaamaan sopivia kanavia ja niin edelleen. Että jos siitä yrityksestä kuulee vain silloin, kun se on rahapulassa, niin tämä on semmoinen varoittava esimerkki. Samoin mä aloitin lääketieteellisistä sijoituksista ja välillä on seikkailu vaikka missä, ja nyt viimeinen on taas puhdas lääketieteellinen Biomendex, jonka toiminnasta mä olen erityisen ilahtunut. Eli siellä on selkeä strategia, jota noudatetaan, ja siinä on vaihtoehdot sillä tavalla, että jos nyt on vaikea aloittaa lääketieteellisiä kliinisiä kokeita, niin voidaan saada paperityöt kuntoon ja niin edelleen. Eli siellä useita projekteja rinnan kulkee. Eli luotettavuus ja se, että ollaan yhteydessä. Ei pelkästään niin, että enkelisijoittaja kysyy, mitä teille kuuluu ja niin edelleen, vaan säännöllinen yhteys on minusta hyvin tärkeä, jolloin oppii tunteen tämän yrittäjän ja kykenee auttamaan mahdollisimman hyvin. Myös hänen uupuessaan näkee nämä merkit ja kykenee tukemaan. Mä jatkasin vielä, mitä toi Maarit sanoi tuosta, että pitää tosiaan ne olemassa olevat sijoittajat luupissa ja lähellä. Et toisaalta ne on ensinnäkin niin kuin arvokkaita siihen seuraavaan rahoituskierrokseen. Se on vahva indikaatio aina molempiin suuntiin seuraavan kierroksen sijoittajille, onko vanhat sijoittajat mukana vai ei. Ja niin, sen verran vielä, että mä tiedän, että tuolla on paljonko on huolta siitä, että tehdäänkö nyt sijoituksia, niin kyllä se kuitenkin niin kuin startup-sijoittaminen on pitkäjänteistä touhua. Tuossa on käytetty maraton-esimerkki, ja niin, no, maratoneja mä oon vienyt 18 maaliin, startuppeja on paljon vähemmän. Et jotenkin tuntuu, että se ultrajuoksu on se oikeampi kohta siinä. Ja niin, että kyllä edelleen ratkaisemisen arvoiset ongelmat ei ole maailmasta minnekään kadonnut. Ja ne yhtiöt, jotka näitä ongelmia ratkaisee, niin kyllä siellä edelleen sitä rahoitusta on saatavilla. Et liian huolissaan ei myöskään pidä olla. Mutta nyt ei myöskään pidä lähteä ampumaan älyttömiä suunnitelmia eteenpäin. Joo. Te molemmat olette jakanut arvokkaita vinkkejä jo, kiitos, ja maininnut tästä keskusteluyhteydestä ja myös tästä sijoittajien lähellä pitämisestä, niin jos siitä vähän niin kuin siirrytään tähän teemaan hyvinvointi, josta me ollaan Fibanilla puhuttu paljon ja lanseerattiinkin alkuvuonna, ennen kuin aavisteltiinkaan, miten ajankohtaisiksi se nousisi, tämä meidän WhatsApp Founder-kampanja, jossa me ollaan haastettu meidän sijoittajakuntaa, eli kaikkia teitä, niin
kiinnittämään huomiota siihen just yrittäjä- ja sijoittaja-keskusteluyhteyteen ja kysymään välillä, niin kuin Maarit äsken sanoikin, että mitä kuuluu siltä yrittäjältä. Niin millaisia on semmoisia tavallaan merkkejä, mistä te huolestutte sijoittajana, kun te seuraatte teidän salkkuyrittäjiä? Tietysti se on varmasti nyt yksi, joka tuli jo, että jos ei siitä kuulu mitään, siitä yrittäjästä. Mutta onko jotain muita semmoisia? Ja miten te itse huomioitte näitä yrittäjiä? No mä tiedän tutkimuksista, MC Elon ja yrittäjien tutkimuksista, että voimavarat, verkostoituminen, johtaminen on loppujen lopuksi ne tärkeät asiat, jotka heijastuu yrityksen tulokseen ja selviämiseen. Ja nämä voimavarat on äärimmäisen tärkeät ja niitä ei pysty kompensoimaan myyntiosaamisella tai myöskään, eikä johtamisellakaan. Eli ne täytyy olla kunnossa. Ja mä osittain varmasti tästä lääkäritaustasta niin huomioiden myöskin, niin kuulostelen, mitkä on nämä henkilön voimavarat. Ja tietenkään ei voi lähteä kysymään hyvin suoraan, että oletko stressaantunut ja niin edelleen, mutta keskustelussa voi tuoda sitä arkea esille. Hyvin tyypillinen oire, kun alkaa stressi olla kovin pitkällä, niin on semmoinen muistin heikkeneminen, kohellus, hajoaminen ja vakava oire on jo kyynistyminen ja itseluottamuksen hajoaminen. Voi jo hyvin kysyä, että miten päivässä on mennyt, oletko nukkunut hyvin. Nukkuminen on aika monelle meille semmoinen herkkä merkki. Ja muutenkin voisi tuoda esille kokeneempana ja iäkkäämpänä henkilönä sijoittaja, tuoda ihan omia esimerkkejäänkin esille, että minä koen, niin kuin, että jos on tiukka paikka, niin joko syke nousee tai nukun huonosti tai muuta, niin oletko huomannut työryhmässäsi tällaisia, koska jos tuet sitä toimitusjohtajaa, niin hän uskaltaa sitten ehkä tukea paremmin näitä työntekijöitään. Ja tärkeä olisikin niin kuin huomioida jokaisen, että mikä on se minun oma stressikohta ja sen jälkeen alkaa sitten miettiä toimenpiteitä, millä voi tähän vaikuttaa. On, vaikka kuinka paljon olisi töitä ja muuta, niin ei saa unohtaa läheisiään. Nukkumisesta kannattaa pitää huolta ja löytää joku rentoutuskeino ja elpymiskeino. Ja näitä hyvin voi tuoda siinä yrittäjälle esille, mikäli tämä yhteys toimii. Mä tarttusin tuosta, mitä Maarit sanoi lopuksi, että yhteys toimii. Että ylipäätään niin kun, se on todella iso osa itselle sitä, että kuinka hyvin pystyy sitä yhtiötä auttaa, yrittäjä auttaa ja viime kädessä, että onnistuuko mun sijoitus. Et kuinka saa rakennettua luottamukseen, että jos sitä ei ole, niin sitten toisaalta tulee nämä viestinnälliset haasteet, että tietoa ei kulje. Mutta myös se, että silloin on hankala toisaalta nähdä välttämättä niitä signaaleja, ja vaikka näkisikin, niin silti sitten, että miten puuttuu. Mutta samaan aikaan niin se, mikä etu monta kertaa sijoittajalla on nimenomaan se kokemus. Tuossakin ensimmäisessä puheenvuorossa sanottiin, että kovin moni yrittäjä ei tällaisessa tilanteessa ole, missä nyt ollaan oltu. Eihän siitä, siis vastahan se pankkikriisi on ainakin 12 vuotta sitten. Tämä on kolmas kriisi, neljäs kriisi, mitä mä meen yrittäjänä tai sijoittajana. Ei niistä vanhoista tietenkään suoraan oppeja saa, mutta niin silloin ainakin oppi se, että mitä tehdään tilanteessa, jota ei voi koskaan tapahtua. Ja niin tämän kautta sen tuen antaminen sinne yrittäjälle, mutta sitten kun sen saa sen luottamuksen rakennettua, niin päästään tuohon, että noita Maaritin sanomia merkkejä pääsee näkemään ja toivottavasti myös toiseen suuntaan, että se yrittäjä sitä viestiä kuuntelee. Mutta ehkä niinku viestinä langoilla oleville sijoittajille, että tämä on se tilanne, että nuorten startup-yrittäjien kanssa niin ei välttämättä siellä yhtiökokouksessa pelkästään kannata huutaa, että minkä takia viime vuoden liikevaihto oli niin huono, vaan katsoa myös vähän sinne henkilön taakse ennen kuin miettii, miten se viestin tuo ja minkä viestin tuo.
Jo tuossa aiemmin puhuttiin empatiasta ja se on tärkeä tässä vaiheessa. Monilla nuorilla yrittäjillä siellä on perheet, lapset, siellä on toimeentulosta huoli, siellä on yöt ehkä tulee nukuttua, eli pitää. Voi hyvin tuoda esille, että jokainen ihminen tarvitsee niin kuin päivittää jonkun verran toipumista ja se on myöskin hyvä merkki. Eli jos työpäivän jälkeen tunnissa on rentoutunut, jos illalla on rauhallinen kun nukahtaa ja aamulla virkeä, niin silloin asiat on kunnossa. Ja myöskin ihan niin kuin kerran viikossa täytyy pitää lomaa tai pikkusen vapaata. Ja kyllä mä oon kysynyt aina yrittäjiltä, että aiotko viettää jonkun verran kesälomaa. Koska ilman näitä, niin ihminen palaa loppuun ja silloin tämä heijastuu ihan vääjäämättä myöskin sitten tämän yrityksen menestymiseen. Joo, erinomaisia vinkkejä kyllä, todella paljon ja painavaa asiaa. Mä kysyisin vielä lopuksi, niin kuin puhuittekin, niin kokemuksesta on kyllä paljon hyötyä ja voimaa tässä, niin tuleeko teille mieleen jotain tämmöisiä esimerkkejä, että mitä tavallaan parhaiten pärjäävissä yrityksissä on, ei tarvitse olla tämän kriisin aikana, voi olla aikaisemmistakin, että mitä niissä on tehty, ja nimenomaan tästä hyvinvoinnin näkökulmasta. Hyvinvointi ja se yrityksen niin kuin menestyminen, ne kulkee aika pitkälle kyllä niin kuin samaa linjaa. Ja totta kai, jos yrittäjä pitää itsestään huolta, niin se on merkittävää, mutta yrityksen niin kuin selkeä strategia ja päämäärä, minne mennään ja stepit, niin on kyllä se ratkaiseva asia. Ja siihen linkittyy sitten tämä yrittäjän omat voimavarat. Et järkevä suunnitelmallisuus, aikatauluttaminen, järkevä rahan käyttö. Eli tämmöinen turha tuhlailu ei ole ollut hyvien yritysten merkki, niin nämä on ratkaisevia. Ja sosiaaliset kontaktit on yllättävän tärkeitä ja niitä ei kannata unohtaa myöskään tässä kriisin aikana. Verkostoja. Mä nostaisin ehkä tiimien puolta, yritysten puolelta sen myös, että kuinka hyväksi siellä on rakennettu se tiimihenki. Avoimuuden kulttuuri tietysti auttaa siinä paljon, mutta yhtenä esimerkkinä, niin mulla tuossa yksi yhtiö, minkä kanssa on tekemisissä, niin he otti aika raskaan iskun tässä kriisin alkuvaiheessa. Käytännössä niin myynti ei vetänyt ollenkaan, eli heidän asiakkaat oli sellaisella toimialalla, että ei uskallettu tehdä investointeja. Ja siellä on aina niin erittäin hyvin kulkenut tietoa ja hyvin pidetty niin kuin huolta toisistaan. Ja niin sitten kun tätä lähdettiin kommunikoimaan, että nyt valitettavasti myynnin työntekijät joudutaan lomauttamaan, niin vastaus kutakuinkin oli, että no, tämä on startup, me ymmärretään, ja ei mua huvita myydä, kun mä en saa keikkaa. Mä otan tämän nyt loman. Mutta se on todella paljon, ei sitä kriisin aikana voi tehdä. Tämä pohja pitää rakentaa aikaisemmin. Kriisin aikana voi korkeintaan munata asian enää, mutta jos pohjaa ei ole, niin vaikea kuvitella, että sitä tämän hetken viestinnällä, toiminnalla, niin sellaista taikaluotia ei ole. Ja. Se on totta. Ja. Meillä alkaa meidän aika ole käytetty, joten jos vedetään yhteen, niin tässä on tullut valtavasti mielenkiintoisia asioita ja pohdittavaa ja vinkkejä. Mutta että kiteytettynä niin tärkeimpinä on keskusteluyhteys, omista voimavaroista huolehtiminen, ihan lepo, palautuminen, tiimihenki, sosiaaliset verkostot. Onko vielä jotain Reimalla tai Maaritilla viimeistä sanaa, jota haluatte vielä linjoilla oleville sanoa, ennen kuin annetaan Timolle virtuaalinen mikrofoni? Atlika Oy:n hallituksen jäsenenä sanoisin, että viina ei ratkaise stressiä. Joo, ja kyllä mä taas haluan sen sanoa, että on näistä kriiseistä ennenkin selvitty, aina nämä on mennyt ohi, että niin pitää keskittyä siihen, että mitä siellä seuraavan mutkan takana on ja miten sinne päästään. Niin kyllä tämä taas, niin kuin, jos nyt mennään sitä maratonin ylimäkeä, niin kuitenkin muistaakseni se on vain 21 kilometrin kohdalla se vuoren huippu Ateenan reitillä. Et sitten on 21 kilometriä alamäkeä. Joo, katse tulevaisuuteen. Kiitos. Näihin ajatuksiin on hyvä lopettaa meidän paneeli. Niin suuri kiitos Reima ja Maarit ja Timolle viesti kapula sitten. Kiitos mukana. Kiitos.
Kiitos Maarit ja kiitos Reima. Ihan todella hyviä pointteja. Tuolla on pari kysymystä mielessä, jos vaan mahdollista, että kerkeät jäädä tänne keskusteluosioon, niin olisi mielenkiintoista vielä niihin paneutua. Viimeisenä puheenvuorona digitaalinen mikrofoni siirtyy tosiaan Timo Helosolle, Colsterin toimitusjohtajalle, joka puhuu omista kokemuksistaan tämän päivän teemaan liittyen. Timo, ole hyvä. Okei, kiitos Vilja. Toivottavasti kuulee ja näkyy hyvin. Eli ehkä pari sanaa siitä kontekstissa, missä toimitaan. Eli Colster on asiantuntijayritys, joka keskittyy näihin IP-asioihin, eli patentteihin, tavaramerkkeihin, lisensointiin, erilaisiin sopimus- ja lakiasiain hommiin. Yksi Suomen vanhimpia yrityksiä, me täytettiin viime vuonna 146 vuotta ja 145 vuotta, ja meillä on omaa porukkaa Suomen eri kaupungeissa, sitten meillä on Saksassa avattu toimistoja ja sitten meillä on Kiinassa. Ja tämä on oikeastaan sen takia tärkeä, kun mä nyt ehkä omasta näkökulmasta reflektoin, että miten me ollaan niin kuin tätä asiaa lähestytty ja ehkä miltä musta on tuntunut. Ja niin kuin mä tuossa äsken totesin, niin meillä on, tämän lisäksi me itse toimin tuossa ehkä tämän Kiinan osalta, on olennaista sanoa, että siellä Suomi-Kiinan kauppayhdistyksen hallituksessa ja sitä kautta seuraa laajemminkin Suomen ja Kiinan välistä kauppaa ja suomalaisten yrityksen sinne menoa. Mutta meille tämä korona käytännössä alkoi siinä tammikuun loppupuolella, siinä vaiheessa, kun oli kiinalainen uusi vuosi tulossa ja ensimmäiset merkit siellä oli. Suomi tietysti siinä vaiheessa ei ollut kauheasti vielä niin kuin tässä kartalla todettiin, vaan että joku uusi influenssa on ehkä lähes liikkeelle. Meillä se tilanne alkoi kuitenkin olemaan niin, että kun ihmiset meni lomille, niin sitten pitikin miettiä, että miten päästään takaisin töihin. Ja me ruvettiin seuraamaan sit sitä ja johtamaan, että mitä tapahtuu meidän paikalliselle verkostolle ja meidän omalle henkilökunnalle siellä Kiinan päässä, jotka on kiinalaisia. Ja sitä kautta tämä alkoi tulla tutuksi niin kuin mulle ja muutamalle johtoryhmän jäsenelle. Ja sitä kautta se seuraaminen oli ehkä aktiivisempaa meillä kuin monessa muussa yrityksessä. Hurjalta tuntui, että nyt pannaan kaupunkeja kiinni ja tehdään kaikkia poikkeustoimia. Ja toisaalta sen ajatteli, että hei, että Kiina on Kiina ja semmoisessa yhteiskunnassa voidaan näin tehdä. Ja toisaalta se totaalinen romahdus, mikä sitten tapahtui niin kuin taloudessa, joka yleensä tapahtuu aina kiinalaisen uuden vuoden aikana, mutta nyt sieltä ei tullutkaan enää takaisin. Niin se oli sitten semmoinen, että hei, voiko tämä vaikuttaa muuallekin, kun maailma on kuitenkin niin linkittynyt yhteen. Mä itse kävin Kiinassa tammikuun loppupuolella ja henkilökohtaisella tasolla me laskettiin kotona päiviä. Me laskettiin päiviä, että olisinko voinut siellä konferenssissa saada flunssan, joka leviää Kiinassa niin kovasti ja todettiin, että jos se olisi tarttunut, niin se olisi varmasti niin kuin jo näkynyt siinä vaiheessa. Ja samoin meillä oli sitten meidän Suomesta yksi China Deskin vetäjä, joka oli käymässä kotonaan, niin palasi sieltä, niin meillä oli silloin jo niin kuin mietitty sitä, että tekee etätöitä viikon. No siitä mentiin sitten muutama kuukausi eteenpäin ja muutama viikko eteenpäin, ja kaikki tietää, mitä Suomessa kävi. Meillä oli oma henkilökunta jo osittain, ennen kuin tuli nämä sulkutilanteet, niin siirtynyt sitten etätyöskentelyyn, varsinkin riskiryhmien osalta. Ja voi sanoa, että vaikka yritänkin näyttää suht nuorelta, en tosi maratonijuoksijalta, niin edustan aika lailla keski-ikää meidän firmassa. Eli voitte kuvitella, että meillä on myös tämä henkilöriski tässä hieman isompi. Että meillä on kokeneet asiantuntijoita ja siellä on myös riskiryhmäläisiä. Ja tässä mielessä tämä kysymys oli meillä johtoryhmässä aika aikaisessa vaiheessa, että voidaanko siirtyä etätöihin, onko jotain, mitä voidaan tehdä toimistolla. Ja siinä yhteydessä me käynnistettiin ihan silleen, että meillä oli oma tavallaan tiimi, joka sitten, missä oli HR-johdolla, käytiin läpi, että minkälaisia asioita tehdään. Lisättiin siivousta ja käsidesejä ja kaikki tämän tyyppisiä toimistolla. Ja tarkistettiin, että meidän IT-infra pystyi siihen, että kaikille löytyy. Tai siis kaikillahan on läppärit jo, mutta pystyy tekemään kotona töitä. Meidän ne asiat, mitä me pyöritellään, niin nehän on siis yrityssalaisuuksia. Ne on yritysten keksintöjä ja meillä on sen takia tämä niin kuin turva-aika ja tietoturva tosi tärkeä asia. Ja se oli myös semmoinen, niin kuin, me ollaan puhuttu aika paljon näistä arvoista ja luottamuksesta, niin
me ollaan lähestytty sitä yrityksenä niin, että vahva kulttuuri antaa parhaimman tietoturvan. Ja nyt se näkyy tässä tilanteessa, kun me oltiin käytännössä siinä tilanteessa, että kun ihmiset siirtyy tekemään kotiin töitä, niin niille pitää olla mahdollisuus mennä kaikkiin järjestelmiin, eli access on joka paikkaan. No terveystietoihin ei ole, mutta muuten hyvin laaja access, ja sitä me johdetaan niin kuin sen kulttuurin kautta. Ja se plus sit se, että me oltiin jo 3 vuotta sitten tai 4 vuotta sitten investoitu meidän tähän infraan, mahdollisti sen, että me pystyttiin siirtymään käytännössä etätöihin koko firma. Meillä taitaa olla Oulun toimistossa 1 tai 2 ihmistä, jotka käy, Helsingissä 2 ihmistä, jotka käy toimistolla, kaikki muut Suomen vajasta 100 niin on toimii etänä ja homma toimii täysin. Tämä oli mielenkiintoinen bisnesmielessä, koska esimerkiksi Saksa, joka on Euroopan tärkein, ehkä meillä on toimija, johtuen siitä, että Euroopan nämä virastot on pitkälti siellä, on taas hyvin perinteinen. Ja siellä yrityskoko on pienempi, ja siellä ollaan, niin kuin me sanotaan, mahonkin toimistoissa, ja ainoa, mikä pitää olla niin kuin asia meillä kotona, on faksi. Siellä edelleen toimii ne, mutta esimerkiksi paraliikan puolella, niin ei, siellä on koneet toimistolla, ei ole läppäreitä, ei ole infraa. Eli käytännössä yksi Euroopan suurimmista meidän toimijoista meni käytännössä kokonaan kiinni siinä vaiheessa, kun liikkuminen lakkautettiin. Eli 1-2 me oltiin tilanteessa, että pohjoismaiset yhtiöt ja me mukaan lukien, niin me ollaan niin kuin mahdollisuus meille ottaa sitten niin kuin vahva rooli, varsinkin Euroopan ulkopuolelta tulevista asiakkaista, muun muassa Kiinassa, koska saksalaiset oli pois pelistä. Ja nyt tässä tulee sitten tämä eettinen kysymys. Lähdetäänkö me, ja tässä me keskustelimme, että lähdetäänkö me hyödyntämään tätä tilannetta nappaamalla markkinoita, onko sitä niin kuin hyöty pitkällä aikavälillä vai lyhyellä aikavälillä, ja todettiin, että me tuodaan esiin se, että me pystytään auttamaan, mutta me ei lähetä sitä, että me lähdetään kertomaan, että kaveri on tuolla kanveesissa. Koska tämä on niinku semmoinen, me ajateltiin niinku arvokysymys siinä mielessä, että jos me lähdetään toisen hädänalaista tilannetta hyväksi käyttämään, vaikka business on business, niin silti se jossain vaiheessa muistetaan, että te olitte semmoinen. Ja siinä me todettiin, että me enemmän lähdetään auttamaan ja varmistamaan, kun se, että me lähdettäisiin niinku nappaamaan heitä bisnestä. Mä uskon edelleenkin, että tämä oli niin kuin hyvä ratkaisu. Ja samaan aikaan nyt, kun Kiina on auennut, niin me siellä niin kuin omaa markkinointia ollaan lisätty, mutta tästä kulmasta. Se, mikä tuli sitten Kiinan osalta, päästiin harjoittelemaan siinä vaiheessa oli, että me vahvistettiin, että ne oli viikoittain puhelut sinne. Ja hyvin pitkälle kysyttiin, että mitä ihmisille kuuluu. Uteliaisuudesta toisaalta, että miten tapahtuu tämmöisessä oudossa tilanteessa, ja varsinkin siinä vaiheessa, kun se oli Suomessa, siitä oltiin menty näihin poikkeusoloihin, niin me haettiin sieltä oppia, että mitä on tapahtunut, koska Kiina on niin kuin 1,5 kuukautta edellä meitä, vaikka on erilainen, mutta silti onko se jotain opittavaa. Ja ehkä yksi mielenkiintoinen kuriositeetti tässä oli, että kun Kiina, siis oli silloin tammikuun lopussa, kun tämä kriisi alkoi tulemaan, niin silloin meidän kiinalaiset kumppanit otti meihin yhteyttä ja kysyi, että onko meillä yhteyksiä, mistä voitaisiin saada maskeja. Tai maskijuttu taas tulee. Ja en ole ikinä mitään maskeja ollut, mutta tässä mä käytin omaa verkostoa, muun muassa kasvuryhmää, ja kysyin, että tietääkö joku Suomessa, kuka niitä valmistaa tai tukkumyy. Ja sitä kautta sain tosi nopeasti niin kuin vinkit, hei, toi on näitä tukkureita, jotka tekee. Ja olin yhteydessä sinne ja sitten annoin kontaktit Kiinaan. Mikä oli mielenkiintoista anekdoottina oli, että jo tammikuun lopussa, helmikuun alussa, niin nämä tukkurit sanoivat, että nyt näyttää, että Kiina imee kaikki maailmalta, että voi olla toimitushaasteita. Mitä tapahtui sitten sen jälkeen, kun meillä oli alkanut poikkeustoimit ja Kiina oli jo nousemassa ylös, niin nämä kumppanit otti yhteyttä ja sanoivat, että heillä on näitä maskeja, tarvitteko te? He voi auttaa, jos teillä on vaikeita. Ja niinpä me loppujen lopuksi oltiin tilanteessa, että niin kuin, maaliskuun lopussa niin me tilattiin sitten niin kuin muutama 1000 maskia ja lähetettiin sitten henkilökunnalle postitustalkoilla tehtiin ne, että siellä on niin kuin pieni käsivara jokaisella. Tosin Suomessa kukaan ei tiennyt, mihin näitä käytetään, tarvitaanko näitä, ja nyt on jälkeenpäin kuullut, että niistä oli apua vanhempien tai isovanhempien tai muiden kanssa. Mutta meille se käytännössä oli sen esimerkki siitä, mitä me vahvistettiin ja näytettiin sitä, että hei, tämä Kiina on meille tärkeä markkina-alue tässä mielessä.
jos miettii henkilökohtaisesti, miten mä niin kuin yritän aikaa jakaa nyt tähän niin kuin eteenpäin menossa, niin mä puhun tämmöistä aikaikkunoista, että mulla on niin kuin tämä päivä ja tämä viikko, on, joka menee ihan niin kuin käytännössä ehkä kalenterilla yrittää laittaa siihen, että muistaisi ne asiat ja muistaisi ne henkilöt, koska ei ole sitä luontevaa käytävällä tapaamista, koska tässä on vähän se riski, että pois silmistä, pois mielestä. Ja jos ei ole just semmoinen niin kuin urgent but important tilanne, niin ne helposti unohtuu. Et sen takia mä itse esimerkiksi teen, että mä kalenteriin laitan tyylin, että soita näille ihmisille, kysyy kuulumisia. Toinen on sitten, niin kakkosikkuna on niin kuin tästä 2 kuukautta eteenpäin, eli nyt me niin kuin plänätään tästä kesään. Ja tämä on sitten enemmän siitä, että mihin me tehdään niin kuin myynti- ja markkinointikampanja, joka on täysin erilaista uusasiakashankinta tällä hetkellä kuin aikaisemmin. Mikä on ollut yllätys meille, niin itse asiassa se on kuitenkin, niin kuin, ihmisillä on aikaa, asiakkailla on aikaa tällä hetkellä enemmän kuin ehkä normaalisti. Ja tämä on niin kuin yllättänyt meidän oma henkilökunnan ja johdonkin, että kannattaa olla asiakkaisiin yhteydessä. Ja silloin, kun se menee siellä asiantuntijakulmalla, niin se on aika hyviä keskusteluja ollut. Ja lähinnä etupäässä varmasti nykyisten asiakkaiden kanssa. Uusasiakashankinta, se on ollut kyllä takkusta, että mun täytyy sanoa, että siinä niin kuin, se ei ollut helppo. Ja tästä tulee nyt sitten se toinen niin kuin dilemma, joka niin kuin toimarina niin on se, että meidän maaliskuun meni hyvin. Meidän huhtikuun näyttää, että se on niin kuin suht ok. Eli ihmisillä on se fiilis, että meillähän menee hyvin, kun me katsotaan peruutuspeiliä. Me ei ole niin kuin ravintolabisnes, että se putoaa hetkessä alta. Mutta me ollaan ihan usvassa nyt tuonne niin kuin kesän jälkeen. Ja jos ei meni töitä tavallaan saada aloitettua ja hankittua tästä ennen kesää, niin mihin tilanteen ihmiset palaa kesälomilta? Ja tämä on niin kuin, me ollaan johtoryhmässä käyty tätä useampaa kertaa läpi, että miten me luotaisiin semmoinen niin kuin urgency siihen, että nyt me tehdään sitä uusasiakashankintaa vaikka vähän eri tavalla kuin aikaisemmin, ja se on tärkeää, mutta silti, että me ei luoda paniikkia siihen, että apua, että meillekin me ollaan kohta lomautuksissa ja voi tapahtua vaikka mitä. Ja tämä on semmoinen, jos siihen olisi viisasten kiviä helppo, niin varmaan oltaisiin tehty. Ja sitten toinen, kolmas aikaikkuna on tämän koronan jälkeinen aika. Eli nyt mietitään jo sitten, niin kuin, että kesän jälkeen, tai ehkä se ei ole kokonaan koronan jälkeinen, mutta ehkä uusi normaali, miten me siihen palataan. Ja tässä ehkä yksi ihan konkreettinen on se, että miten meidän työn tekemisen tapa muuttuu. Ja tähän asti tämä kotona työskentely, etätyöskentely, se on onnistunut yllättävän hyvin, mutta nyt me niin kuin mietitään sitä, että mikä on jatkossa sitten se meidän niin kuin fundamenttitapa, mihin me rakennetaan se työ. Lähdetäänkö me siitä, että me ruvetaan varustelemaan ihmisten koteja kotitoimistoksi. Me tiedetään, että vakuutuspuolella on yritysvakuutukset, ei kata kotona tapahtuvia tapaturmia samalla lailla. Eli jos me ajatellaan, että me mentäisiin kokonaan etämoodiin, niin se toiminnan ohjaus ja logiikka olisi hyvin erilainen kuin se, että me ollaan optimoitu se, että me tehdään töitä yhdessä ja rakennettu, että meillä on ergonomisesti hyvät toimitilat. Eli tehdäänkö me poikkeustilasta normaalia vai kehitetäänkö me sitä normaalia yhdessä tekemistä niin houkuttelevaksi, että kannattaa ja halutaan tulla enemmän yhteen kuin olla etänä. Ja tänään meillä yksi tuossa käytävällä tapasin yhden meidän nuoremman tieteenharjoittajan, ja hän kyllä sanoi, että hän niin odottaa, että päästään takaisin toimistolle. Ja näitä viestejä nyt tulee enemmän ja enemmän, että ihmiset kaipaa takaisin toimistolle, missä on muitakin. Ja me huomataan, että kaikki kehittäminen, perehdyttäminen, kehityshankkeet, tämän tyyppiset asiat, niitä on tosi vaikea käytännössä pyörittää etänä. Et ehkä tätä kautta me opitaan se merkitys, että kun me ollaan face to face, niin me osataan kunnioittaa sitä ihan niin kuin eri lailla. No sitten tästä henkilökohtaisesta niin kuin sparrauksesta, mä kannustaisin kaikkia, että niin kuin miettii, missä verkostoissa on mukana ja mitä sieltä voi saada. Ja mulla on niin kuin, tietysti kasvuryhmä on yksi, missä on niin kuin PK-yrityksiä, joiden toimareiden hallituksen puheenjohtajien kanssa on käyty keskustelua. Niin tämä on semmoista aikaa, että voi ihan soittaa ja kilauttaa ja kysyä, miten menee. Saa jonkun niin kuin kollegan kanssa niin kuin reflektoida. Ja sitten meillä on perheyritysten liitossa semmoinen niin kuin
näiden ei-omistajatoimareiden tämmöinen ryhmä, niin me siellä käytiin sitten ihan niin kuin läpi sitä, että hei, minkälaisia juttuja te olette tehneet, minkälaisia päätöksiä on pitänyt tehdä, mitkä on ne asiat, mistä ei tiedetä. Ja kyllä niin kuin mitä äskeisetkin puhujat toi hyvin esiin, tämän, sen niin kuin ihmisten väsymyksen, niin kyllähän se tulee, että niin kuin johdolla on kuitenkin tosi iso huoli niistä ihmisistä, että jaksetaan. Plus siitä, että se homma pyörisi. Ja se, että raportoidaan hallitukselle, että miten menee. Ja siinä voi olla niin, että ne tunnit päivästä loppuu kesken. Ja silloin, jos käy niin, että huomaa, että se kynttilä palaa aamuaikaisesta iltamyöhään, ja sitten niin kun ollaan vielä kotona, jossa on kaikki muut häiriötekijät, niin mun mielestä se on ihan tosi tärkeää, että kiinnittää huomiota myös. Ja välillä vaikka niin kun pysäytetään, otetaan se toimitusjohtaja tai johtoryhmä ja sen puhuttelu ja sanoo, että hei, nyt vähäksi aikaa pysähdy ja mieti. Muuten niin kun toi ei voi jatkuu pitkään. Ja siinä kiireessä, kun tuntuu, että on vielä niin paljon asioita, mitä ei tiedä, niin monet ajattelee, että se uskollisuus ja tämmöinen, niin kun että tekee tunnollisesti töitä, tarkoittaa, että tekee päivät niin kun läpeensä. Kun se on ehkä enemmän sitä, että tekisi niitä oikeita asioita. Ja ehkä sitten tuohon, niin kun, jos miettii niin kun loppuun, että miten niin kun sitä koko hommaa niin kun tiivistäisi yhteen, niin musta tuntuu, että se mallien ja esimerkkien hakeminen muualta, vaikka ne on erilaisia, niin se kummasti auttaa sitä, että pystyy suhteuttamaan niitä omia päätöksiä ja toimintatapoja, niin kun, että on varmempi tehdä sitä päätöstä, kun kuulee, mitä muualla tapahtuu. Ja siihen ei kannata hakea pelkästään samanlaisia, vaan hakee erilaisia ja saa ehkä paremmin perspektiiviä siitä, että miten muilla menee ja miten muut on ratkaissut näitä asioita. Ja mä oon tässä webinaarissa jo niin kuin muutaman asian oppinut, mitä en tiennyt aikaisemmin. Ja musta tuntuu, että jokaisessa tämmöisessä vuorovaikutustilanteessa on tullut hyviä ideoita, että kyllä semmoinen pieni mustakantinen vihko pitäisi olla, että aina muistaisi kirjoittaa ne sinne ja niitä hyödyntää, niin se on sitten jatkuvaa oppimista, mutta ehdottomasti käyttäkää niitä verkostoja hyväksi, kysykää, ja se voi aloittaa, että mitä kuuluu, miten menee. Tässä ehkä niin kuin oma tarina tänä aamuna. Takaisin Viljalle. Kiitos Timo tosi paljon. Oli paljon hyviä ja konkreettisia vinkkejä ja tuon on tullut kysymyksiä ja itsekin olen tässä muutaman kysymyksen kirjoittanut ylös, jos sopii, niin mä niitä tästä alan esittämään. Oli yksi kysymys spesifisti Timolle esitettynä tuossa puheenvuoron aikana oli, että kuinka teillä uusi asiakashankintaa tehdään näissä olosuhteissa? Miten se on muuttunut, kun mainitsit, että se on muuttunut? No, se, mikä me nähdään kaiken kaikkiaan uusi asiakashankinnassa, niin tämän sisältömarkkinoinnin merkitys on kasvanut. Eli me ollaan nyt 3 vuotta tehty ihan systemaattisesti sitä, että me pyritään tekemään niin kuin helposti ymmärrettävää tekstiä näistä meidän asioista, blogeista ja blogeja tämän tyyppisiä. Ja se ajaa tietysti, niin kuin, meillä on niin kuin joka kuukausi on käytännössä ollut kävijämääräennätys nyt viimeisen 1,5 vuotta meidän sivustolla. Ja sitä kautta me saadaan sitten niin kuin tietoa siitä, eli me käytetään analytiikkaa ja pystytään tekemään niin sanottuja laadukkaita liidilistoja sitten meidän asiamiehille, jotka sitten lähtee kontaktoimaan näitä asiakkaita. Me ollaan siihen annettu sitten semmoista, että voi lähestyä sähköpostille ja sitten soittaa perään. Ja tämä on niinku semmoinen, mitä enemmän jo tehdään tällä hetkellä. Koska me ei voida tehdä, että me lähdetään niinku tapaamaan asiakkaita tai meillä on aamiaisseminaareja. Et se on niinku laadukkaiden liidilistojen ja sitten ihan silleen, että johdetaan sitä viikkotasolla, koska kun on etänä, niin ei ole koskaan hyvä hetki kontaktoida asiakasta, aina on joku muu tärkeämpi juttu. Niin tätä niin kuin on motivoitu ja tehty. Mutta vaikka näin on tehty, niin kyllä se on niin kuin, me ollaan niin kuin ehkä semmoisessa 50% se vauhti tällä hetkellä, mikä meidän pitäisi olla. Joo, kyllä. Toinen kysymys oli itse asiassa Reimolle täältä näin nousi, kun mainitsit, että kulttuuri on asia, jota ei nyt tässä tilanteessa, jos musta oikein miten sanoit, että tässä tilanteessa ei voi luoda, vaan se on se pohja, että se voi lähtökohtaisesti munata tässä vaiheessa. Niin onko sulla, haluaisitko jakaa
vähän ajatuksia siitä, mikä tällä hetkellä on se tapa muunata, mitä sä vähän näet mahdollisesti jossain ympärillä, sit mikä tosi helposti tapahtuu semmoisessa tilanteessa, kun ollaan. Joo, tietysti yhtä esimerkkiä aina vaikea poimia, mutta niin yleisesti toi, että vaikka niin kun nyt taloudellisesti pitää selvitä tilanteesta ja siihen kassaan pitää fokusoida, mikä mullakin on monta kertaa se ensimmäinen pointti, niin ei pidä tuijottaa sitä pelkästään. Et jos esimerkiksi laittaa lomautukset tai irtisanomiset päälle, niin myös se, niin kun, että kommunikoi hyvin selvästi, miksi tämä tehdään, mitä tämä sulle tarkoittaa. Erityisesti nyt monella yhtiöllä nämä lomautukset on kuitenkin sarjaa, että tässä on lykkäävä efekti tämän koronan takia. Eli esimerkiksi, että asiakkaat ei tällä hetkellä osta. Mutta jos asiakkaat on ravintoloita, ne hyvin todennäköisesti ostaa sen jälkeen, kun ne on avannut. Eli silloin myös tämä näin, että hei, me huolehditaan siitä, että firma selvii myös tämän tilanteen yli ja mennään nyt lomautuksilla tähän asti, koska siellä ei kuitenkaan pystytä tekemään tarkoituksenmukaisia toimenpiteitä, mutta sen jälkeen me painamme eteenpäin ja saat siinä mukana. Kyllä. Tuleeko Maarit sulle tai jollekin muulle puhujista, niin tuleeko mieleen jotain? Voinko mä tuota tähän ihan lyhyesti? Ihan seurataan sitä Kiinaa ja katsotaan, mitä siellä on tapahtunut. Siellähän oli ihan samalla kuin meilläkin kaikki autojen myynti pysähtyi täysin seinään. Ja, no verkkokaupat tietysti, ne menee ihan niin kuin meilläkin hurjasti ja ruoan toimitukset. Mutta isolta osalta se kysyntä oli patoutunut. Että kun sitten se niin kun päästiin lieventämään niitä ja nyt siellä on koulut käynnistynyt ja muuta, niin kyllä se patoutunut kysyntä sieltä tulee. Totta kai on yrityksiä, mitkä ei ole kestänyt, ja kun puhutaan numeroista, niin prosentti kiinalaisista yrityksistä meni konkurssiin tämän aikana. Sinne tuli kuukaudessa 70 miljoonaa työtöntä, joka tietysti on aika iso, mutta jos ajattelee, niin pitkälti se yhteiskunta pyörii jo sellainen 85-90% ja siitä niin kuin tilanteessa, missä me ollaan nyt, niin on 1,5 kuukautta. Et mun mielestä se niin kuin asiakkaiden, ja yksi parhaita vinkkejä, mitä mä oon mun yhdeltä kollegalta sain, on se, että he soitti asiakkaat kaikki läpi, nykyiset asiakkaat läpi, ja kysyi, mitä kuuluu, ja niin kuin, onko jotain, mitä voi tehdä, ja siirtyykö jotkut. Että mennään lähelle asiakkaita, niin se auttaa. Mut mä en usko, että se kysyntä on kokonaan poistunut. Siellä on niin kuin tulppa, joka rupeaa purkautumaan, kun tämä tilanne paranee. Hyvä. Seuraava kysymys oli Reimalle ja Maaritille. Miten te näette rahoitustilanteen ja rahoituksen mahdollisuudet, jos tämä erityistilanne, missä ollaan, jatkuu 9 kuukautta, esimerkiksi etätyömoodin ja varovaisen ostamisen osalta? No mä en, siis ehkä mä ensin tartun tuohon, että mä en esimerkiksi näe, että toi etätyö sinällään tulee muuttamaan tuota rahoituskenttää muuta kuin toimintatapoina. Että nyt, joo, tähän asti perinteisesti sijoittajat on halunnut tavata yrittäjän face to face, mutta niin hyvänä esimerkkinä niin Fiban on nyt muuttanut nämä pitsaustilaisuutensa digitaalisiksi. Me pidettiin ensimmäinen noin kuukausi takaperin tällaisena, ja sieltä niin itse asiassa jatkokeskusteluja tuli enemmän kuin mitä normaalisti näistä meidän face-to-face-tapaamisista, eli ei se ole millään tavalla edellytys. Mutta niin ne keskeiset kysymykset on se, että koska tuo rahoitusmarkkina normalisoituu. Eli ulkomaiset pääomasijoittajat on tuonut noin 200-300 miljoonaa vuodessa tähän markkinaan. Siitä osa puuttuu toistaiseksi ihan jo sen takia, että heillä on nyt kotimarkkinalla mahdollisuuksia. Ei tarvitse tulla Kiinasta ja USAsta tänne reunamarkkinalle. Ja sitten siinä varmasti se matkustus näkyy. Mutta niin, ei se edelleen poista sitä, että hyvät ideat tulee saamaan rahoitusta. Enkelit sijoittaa. Meillä on paljon rahastoja, jotka, itse asiassa meillä on ennätysmäärä rahastoja, jotka teki closingin viimeisen vuoden aikana. Ja rahastoilla on se metkä ominaisuus, että heitä on pakko sijoittaa. Ei ihan pakko käyttää ne rahat. Tai muuten saa tulkona bisneksen. Yksikään heidän institutionaalinen sijoittaja ei katsele sitä, että 10 vuotta istutaan käsien päällä. Joten siinä mielessä se mahdollisuus on ihan hyvä, mutta että realismi on se, että sillä markkina on vähemmän, siellä on ennätysmäärä yhtiöitä kilpailemassa siitä, niin se, että se liiketoimintamalli, se monetisaatiomalli, se rahoitettavuus on sellainen, että se riski rahoittajalle on kohtuullinen, on aika avainasemassa. Mm.
Jos on kertaalleen sijoittanut, niin valtaosa varmasti pyrkii mahdollisuuksien mukaan niin olemaan jatkokierroksissa. Se on ihan selvä, koska ei halua, että hyvä yritys menee. Ja mä luulen, että tällä hetkellä niin nämä parhaimmat nousee uusista selkeämmin esille. Se, mihin mä oon kiinnittänyt huomiota nyt useammissa pienissä ja isoissa yrityksissä, on kyllä tämä markkinoinnin optimointi. Eli kaikki ei kyllä osaa seurata sitä, että ketkä käy heidän sivuillaan ja lähettää sitten näitä liidejä eteenpäin. Eli tämä markkinointipuoli niin vaatisi aika monilla puolilla vielä skarppaamista. Kyllä. Voisinko kysyä tuosta, miten te Fibanissa näette sen? Siis yksi, mitä me tehdään, on näitä niin kuin valuaatioita, eli käytännössä tarkoittaa, että mikä IPR-patenttisalkku tai muu on, niin siihen nyt on ollut useampia pääomasijoitusyhtiöt, siis niin kuin ulkomailta lähinnä hakenut nyt kontakteja, ja heillä on niin kuin näkyvyys se, että nyt tällä hetkellä yrityskauppa, business on aika hiljainen, kun kaikki miettii, että mihin mennään, mutta ne odottaa, että loppuvuosi niin tulisi olemaan aika vilkasta sen takia, että silloin niin kuin se tavallaan se niin kuin tulppa purkaantuu, mutta toisaalta on odotettavissa myös konkursseja ja sitä kautta uudelleen uusi niin kuin toimialajärjestely ja muita, niin vaikuttaako tämä startup- tai pk-yrityskenttään teidän näkemyksen mukaan miten? No startup-kenttää se vaikuttaa välillisesti, eli tietysti se, että tämä on niin pitkä aikajänne, että sehän niin kuin moni enkelisijoittaja tekee exitin ennen kuin yrittäjä tekee exitin, eli me tehdään jollekin toiselle sijoittajalle siinä matkan varrella, koska me ollaan menty niin aikaisin mukaan. Mutta niin, se mikä siellä tulee, että jos ja todennäköisesti kun nämä exitit viivästyy, niin enkelisijoittajilla on tietysti tämä sama kuin family officeille, eli sukujen sijoitusyhtiöillä, että se mitä on startupeista exitistä saanut, niin sen sä laitat seuraaviin startupeihin. Ja niin tämä tulee varmasti heijastumaan myös sitten näiden sijoittajien kohdalla, joilla on kypsemmät portfoliot, että siellä ei välttämättä se raha kierräkään uusiin sijoituksiin ihan niin nopeasti. Mutta niin, toi just mitä Timo sanoi, niin kyllä toi aika selvältä näyttää, että vaikka tämä niinku kriisi iskee moneen yhtiöön, siellä on yhtiöitä, jotka voittaa tässä, ja siellä on yhtiöitä, jotka tuli tähän markkinaan hyvin vahvalla kassalla. Että kyllä mä esimerkiksi itse mielenkiinnolla katson, mitä Alphabet tekee startup-kentän suuntaan, että he tekee ennätystulosta ja heillä oli ennätysvahva kassa vuoden vaihteessa. Niin kyllä siinä teknologia startupeille on myös ottajia, että välttämättä niitä exit-valuaatiot, totta kai ne painuu, kaikki valuaatiot painuu, mutta ei ne välttämättä niin dramaattisesti sitten niiden parhaiden markkinaa mullistavien keissien kohdalta. Tässä kun puhuttiin, että tulevaisuus on usvainen kaikille, kukaanhan ei todellisuudessa tiedä, mitä tässä tulee tapahtumaan. Ja varmaan jokaisessa, kaikki yritykset, jotka tässä on linjoillakin, niin on miettinyt eri skenaarioita, niistä on kommunikoitu eri tavoilla sit omissa yrityksissä. Niin kysymys ehkä Emulle ja toki muutkin kommentoikaa mielellään teidän näkökulmasta, että miten te koette, mikä on semmoinen toisaalta avoin ja rehellinen, kun mainitsitte, että on hyvä puhua myös sitä positiivisesta tulevaisuudesta, mutta samalla avoimesti ja rehellisesti puhuttaessa, niin sehän, siis sitähän ei voida kellekään luota, niin millä tavalla te näette, että siinä voidaan onnistua tai epäonnistua, että tästä vallotunnelin päässä häämöttä sinne ollaan menossa, jos ei kuitenkaan todellisuudessa monessakaan yrityksessä kai selkeätä, että tästä voidaan kauhean realistisesti keskustella, ainakaan vielä ei tiedetä, että mihin mennään. No Mä voin sanoa täältä Emulta, yksi semmoinen hyvä esimerkki on vaikka niinku rakentaa niitä erilaisia skenaarioita ja käydä niitä yhdessä läpi. Eli ihan niinku rehellisesti käydä läpi, että mikä on se niinku hyvä skenaario, mikä on sitten niinku vähän huonompi tai sitten se ihan huono. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa henkilöstön näkökulmasta? Mitä se käytännössä tarkoittaa, jos joudutaan lähteä lomautuksiin? Mitä me ehkä voidaan tehdä niitä lomautuksia ennen, voidaanko me hyödyntää niitä lomia tai saldoja tai ylitöitä, mitä tahansa. Mutta jotenkin niinku se, että mun mielestä on hirveän tärkeää, että me lähdetään niinku avoimesti ja rehellisesti käymään henkilöstön kanssa jokaista asiaa läpi, mutta ei kuitenkaan niinku nosteta sitä omaa pelkoa tai liikaa niinku ruokita sitä pelkoa tai sitä tunnetta siellä työyhteisössä. Mutta mun mielestä se rehellisyys ja se, että avoimesti käydään niitä läpi, niin se kyllä niin kuin vahvistaa sitä luottamusta ihan eri tasolle.
Niin ja ehkä sitten siinä se myös, että säilyttää semmoisen tietynlaisen optimismin, mutta ei tietenkään niin kuin valehdellahan. Ei pidä, että rehellisyys pitää pitää, että ei sellaista, että viestitään niistä positiivisista tulevaisuuden kuvista, jos ei niitä yksinkertaisesti ole. Että niin kuin, mutta aika harva yritys varmaan, tai siis siinä vaiheessa, kun, tai jos tässä vaiheessa, niin on vielä ihan siinä tilanteessa, että mitään toivoa ei ole mistään. Tietenkin on hyvä, että sekä startup-yrittäjät että niihin sijoittajat, niin tuskin on henkilöitä, jotka maksimaalisesti hakee turvallisuutta. Kyllähän niin kuin molemmat tietää sen, että tässä pelissä voi menettää yhtä sun toista. Eli siinä suhteessa tämmöinen rehellinen keskustelu, jossa juuri nämä skenaariot avataan ja mietitään erityyppisiä strategioita, on tärkeä. Ja toisaalta sitten, jos yritys ajautuu konkurssiin, niin silloin yrittäjä ja sijoittaja on tästä runsaasti saanut kokemusta ja todennäköisesti seuraava yritys on sitten entistä ehompi. Eli eihän epäonnistumisetkaan ole pelkästään negatiivisia, mutta totta kai niin jokaisen kanssa pyritään pääsemään mahdollisimman hyvään lopputulokseen, mutta rehellisesti. Miten Timo, miten teillä on tämä tavallaan pahimmat versus parhaimmat tulevaisuuden kuvat kommunikoitu hallituksen suuntaan, henkilöstön suuntaan eri? Me tehtiin, joo, hallituksen suuntaan me lisättiin tiedon jakoa, eli toimitaan viikoittain kassavirta ennusteen ja niin kuin siinä yhteydessä raportoidaan myös se, että mikä niin kuin, muuten tämmöinen bisneksen perusjutut ja syke on. Muuten oma henkilökunnan kanssa niin pyritty pitämään sitä, että niin kun me ei olla lähdetty strategiaa muuttamaan ja edelleenkin ehkä mennään, pyritään ehkä korostetusti menemään eteenpäin niillä asioilla, mitä ollaan suunniteltukin menevän. Eli vaikka tämä tilanne tuli tähän päälle, niin pyrittää sitä normaalia tekemään mahdollisimman paljon ja sitä painottamaan ja sitten todeta, niin kun hakea sitä, että niin kun tämä poikkeusaika, niin me hanskataan kyllä tämä, mutta se meidän iso kuva ei ole muuttunut. Ja nyt esimerkiksi tällä hetkellä tietysti valmistaudutaan siihen, että ihmiset rupeaa tulemaan taas enemmän toimistolle, niin tästä tehdään sitä säätöä ehkä niiden riskiryhmäläisten ja muiden osalta. Mutta varmaan niin kuin henkilökohtaisellakin tasolla, niin se normaalin pitäminen on tosi tärkeä. Ja sitten todetaan, että mikä on normaalia ja sitten onko joku poikkeusjuttu, koska muuten nämä poikkeus ja varsinkin tämä media on tällä hetkellä niin vahvasti rummuttaa pelkästään koronaa, kun meillä ei ole mitään muuta uutisia, niin se vie niin kuin suhteettoman paljon ihmisten kapasiteetista. Jos ei me työpaikaltakaan muuta voida antaa kuin poikkeusjuttuja, niin se on huono juttu. Eli näin me ollaan lähdetty. Mä haluaisin vielä alleviivata mitä Timo sanoi, että niin, ei tämän tilanteen pitäisi muuttaa strategiaa. Se pitäisi muuttaa sitä, että miten tähän reagoidaan. Ja niin, jos yhtiö lähtee tämän takia hirveästi strategiaa reivaamaan, joko sen takia, että hakee mahdollisuutta tai ei usko enää siihen omaan juttuunsa, niin se on sekä henkilöstön suuntaan viesti siitä, että nyt me ei luoteta meidän omaan tekemiseen, jonka jälkeen tietysti kysymys, että jos johto ei luota omaan tekemiseen, niin luottaako tekijät johtoon. Ja sitten sieltä myös, niin totta kai mahdollisuuksia pitää katsoa. Mut mä oon nähnyt todella paljon nyt, että yritykset on keksimällä keksinyt heidän liiketoimintaa tämmöisen koronatuotteen, joka ei ole sitä ydintä. Ja niin parhaiten kuitenkin menestyy ne yhtiöt, joilla on oma fokus. Timolla oli hyvä toi aikaikkuna jänne. Mä lisäisin sinne vielä yhden aikaikkunan, mitä mä itse käytän. Se on se noin pari vuotta ja siitä eteenpäin. Jos nämä muut on vaikeat nähdä, niin sinne on suht helppo ymmärtää, millainen se maailma siellä sitten on. Ja sinne kuitenkin se liiketoiminta pitää tehdä, ei siihen vuoden säteen, ei puolen vuoden, ei viikon, vaan tulevaisuuteen. Erittäin hyvä puheenvuoro. Tuleeko vielä jollekin jotain mieleen, mitä haluaisi tähän loppuun sanoa? Sano linjoilla oleville kasvuyrittäjille ja kasvujohtajille ja sijoittajille. Mikäli ei tule, niin... Saanko sanoa? Joo, lämmin kiitos kaikille puhujille, Eeva Torra Ahjo Communicationsista. Ja mä sanoisin sen verran, me seurataan tuota kansainvälistä viestintäkenttää, ja tämähän ei ole vain viestintäongelma. Tämähän on siis johtamis-
tasoinen, keskustelu, arvolähtöinen ja siinä mielessä erittäin iso asia myöskin kaikille yritykselle ymmärtää, että nyt pitää miettiä niitä valmiuksia kohdata seuraaviakin haasteita ja pysyä ikään kuin toimintakykyisenä. Ja tähän löytyy apuja. On hyvin yllättävää, että suomalaiset yritykset ovat päättäneet yksin selvitä tästä näin isosta kriisistä. Valmistautuminen on ollut heikkoa niin Suomessa kuin kansainvälisesti, mutta siihen löytyy apuja. Eli älkää missään nimessä pelätkö pyytää apuja viestinnän tai henkilöstön puolelta osaavilta. Eli tähän pieni kaupallinen puheenvuoro. Kiitos. Siellä oli JT vielä, halusi kysyä pienen kysymyksen. Joo, kiitos hienoista puheenvuoroista. Mielenkiintoinen asia, joka on tullut parissa yrityksessä esiin. Haluaisin teidän käsityksenne asiasta on loman merkitys nyt tässä tilanteessa. Puhun tietysti lähinnä tietotyöläisistä, sellaisista, jotka ovat nyt niin kuin itsestäni, jotka olemme nyt muutaman viikon tässä viettäneet kaukopartiossa etätyöskentelyssä, niin miten näette nyt, onko kesäloma edes tarpeen? Tähän tietysti on kysymys, joka on varmasti hyvin yksilökohtainen, mutta niin monessa tehtävässä niin on sellainen tilanne, jossa siis ainakaan ei samalla tavalla se enää hahmotu kuin, tai tänä vuonna hahmotu kuin yleensä. Onko tästä mielenkiintoisia näkemyksiä? No tuohon ehkä ainakin voisin itse kommentoida tuohon, että onko kesäloma edes tarpeen tässä tilanteessa, niin koska olemme etätyömuodissa, niin kyllä ehdottomasti on. Että sehän ei tarkoita, että tehdään töitä etätöissä, että ollaan lomalla tai se olisi vähemmän työllistävää tai kuormittavaa välttämättä kuin se toimistolla töidenkään tekeminen. Että se voi monelle jopa olla tietyllä tapaa raskaampaa, koska ne kotiolosuhteet joillakin on perhe kotona, mikä aiheuttaa omat haasteensa ja sitten, että sä et pääse niitä töitä enää karkuun, kun sä et lähde enää työpaikalta kotiin, vaan ne työt on sulla kotona ja ne on jatkuvasti siinä, niin entistä enemmän kyllä se voi olla jopa se loma tarpeen enemmän kuin mitä niin sanotuissa normaalioloissa. No mä sanoisin, että fysiologisesti ei ole mitään tämmöistä sääntöä, että kaikkien täytyy olla 4 viikkoa pois töistä. Riippuu omasta tilanteesta, kuormituksesta, toiselle riittää viikko silloin tällöin, mutta jossain vaiheessa vuotta olisi hyvä saada aivot vapaaksi yritystoiminnan asioista. Mä ymmärrän, jos on se pieni yritys, mä olisin pienessä yrityksessä ja on kyse siitä, että pysyykö se yritys hengissä vai ei, niin kyllä mä kesän tekisin töitä ja yrittäisin muutamia päiviä silloin tällä pitää. Mä oikeastaan ajattelin sitä, että onko tämä uusi normaali myös sitä, että tämä itse asiassa lähtee sekoittumaan vielä tehokkaammin kuin aikaisemmin, niin tämä loma ja vapaa ja työaika. Mä ehkä sanoisin taas sen, että niin se on tärkeää, että noi ei pääse sekoittumaan. Mä oon ite, siis mulle tämä tilanne ei hirveästi muuta mun työskentelytapaa, koska mä oon enemmän tai vähemmän hoitanut digitaalisesti ja etänä kaiken tähänkin asti. Se on mahdollista, että mä voin hoitaa palaveri yhtä hyvin Helsingistä tai Espanjasta käsi. Mutta niin, se, että niin pitää tehdä selväksi, milloin tekee töitä ja milloin on vapaa-aikaa. Ja mulla on esimerkiksi hyvin selvä se, että tämä huone, mistä mä tämän koolin otan, tämä on työhuone. Jos täällä ollaan, tehdään töitä, täällä ei tehdä muuta, muualla asunnossa ei taas sitten tehdä töitä. Mutta pysyy se psykologinen ero edelleen töissä olemiseen ja muun ajan välillä. No nyt on juuri sekoittunut varmasti, mulla sekoittui jo viime kesänä osittain niin kuin maalla työskentely. Ja siinä voi monella olla vaikeuksia sitten kesällä päästä niin kuin kesäloman moodiin, kun on mökillä oltu nyt 6-7-8 viikkoa etätöissä. Täytyy varmasti opetella vaan sulkemaan täysin läppärinsä ja työpuhelimensa, jotta pääsee eroon. Mutta ihminenhän oppii uusia asioita. Mä jatkaisin kyllä ihan samassa mielessä, että nyt kun on tehty kotona tai mökellä sitä töitä, niin on entistä tärkeämpi sit niinku todeta, että okei, että jos se loma alkaa
meillä on tietysti vähän isompi organisaatio, mutta me ollaan ihan normaali lomalista tehty, ja se epävarmuus, mikä ihmisellä on, niin se ehkä houkuttelee nyt sitä, että mä katson vähän niitä työmeilejä, mä en jää mistään paitsi, tai jos joku muuttuu. Ja tavallaan niin kuin tuoda se rauha siihen, että jos sä oot lomalla, niin oot sit lomalla. Se voi olla ne muutama päivä, tai se voi olla sitten pidempi aika, mutta se on selkeästi, että silloin se on tavallaan kalenteriin merkattu, että se on rauhallista aikaa, että silloin sä pystyt olemaan erossa niistä digitaalisista töistä, jotka muuten olisi siellä odottamassa sua. Ja mun mielestä on, mitä Reima mainitsi tuossa niin kuin tietystä fyysisestä tilasta, että sä meet siihen työhön. Se on ihan muutenkin etätyöskentely, se aivan loistava homma, että myös muu perhe näkee, että nyt isä tai äiti on töissä, ettei voi mennä häkläämään siihen viereen. Ja sitten taas, kun sä et ole siellä, niin sä oot muiden käytettävissä. Mutta siinä niin kuin välissä roikkuminen, se syö aivan hirveästi sitä energiaa. Sulla on huono omatunto, että sä et saa oikein tehtyä, ja sitten sulla on huono omatunto, että sä et ole niin kuin läsnä siellä muiden kanssa. Et mä kannustaisin sitä, että ehkä voimakkaammin korostaa sitä, että hei, jos on joku lomalla, niin antaa sen olla lomalla ja pidetään, että se rauhoitetaan. Ja pienillä yrittäjillä sitten ottaa se vaikka niin kuin muutamia päiviä tai pidennettyä viikonloppuja, niin se pitäisi auttaa. Ja vielä tähän lisää, mä oon ihan samaa mieltä kaikkien kanssa, mutta jotenkin niin kuin vielä jotenkin HR-nä tai johtona kannustaisin työntekijöitä, että pitääkää ne lomat, koska toi on ihan just näin, että sä kotona huonommin pystyt rajaamaan, mutta vaikka sulla on se työhuone tai muu, niin pidä niistä rajoista kiinni, koska sä et pääse palautumaan muuten taas sitten syksyllä uuteen niin kun nousuun ja koronan jälkeen, niin on tärkeää, että pitää edes jonkun pienen pätkän ihan täysin erossa siitä työläppäristä. Mulla on yksi kysymys kaikille, joka on ihan tässä myös listalla. Meillä on yleensä kesäjuhlat firmassa. Ja voi olla, että nyt niin kuin muutaman viikon päästä meillä ei ole kesäjuhlia, että kaikki tulee samaan. Onko teillä jotain hyviä ideoita, että miten järjestetään henkilökunnan kesäjuhlat tämmöisessä moodissa? Sehän on tämä Teams tai tämmöinen virtuaalinen juhla, mitä nykyään paljon tehdään. Ja on ollut iltaa ja muuta ollut, mutta eihän se ihan sama ole. Mutta hauskasti tätä muotoutuu tämä digitaalinen puoli siihen yhteisöllisyyteen myös. Iso urheilukenttä ja 2 metrin välit. Just käytiin yhdessä organisaatiossa läpi, missä me ollaan niin kuin sen verran pieni, että se olisi niin kuin turvallista ja luontevaa järjestää. Mutta sitten myös tuli siinä vastaan tämä, että meillä on käytännössä hyvin erilaiset ihmiset suhtautuu tähän koronatilanteeseen. Et osa on palannut suunnilleen jo normaaliin työryhmiin, tapaa ihmisiä ja näin, ja osa taas on erittäin varovaisia. Niin siinäkin se, että jos me nyt lähettäisiin sille, että no me ollaan pieni porukka ja kyllähän tämä voidaan pitää, ravintolatkin saa jo kesäkuussa olla auki, niin me ei oteta silloin siinä kaikkia huomioon. Että toi on kanssa se yksi aspekti, että paljon lähtee siitä, millaisia ihmisiä on mukana ja minkä he kokee toimivaksi. Osa taas vihaa niitä virtuaalipalavereja ja mutettaa keskustelua ja on muka paikalla. Niin. Hei, kello rupeaa näyttää sen verran, että mä haluaisin tässä vaiheessa kiittää kaikkia puhujia, oli siis todella mielenkiintoisia ja erityisesti on iloinen siitä, että me saatiin tähän niin monta erilaista näkökulmaa ja perspektiiviä tähän asiaan, että on aihe, joka on puhututtanut paljon ja saisi omasta puolesta puhututtaa vielä enemmän kuin nimenomaan tämä eteenpäin katsominen ja siihen valmiuksien rakentaminen nyt tuleviin kvartaaleihin ja vuosiin ja tuleviin haasteisiin. Me lähetetään kaikille osallistujille tämä materiaali, mitä tähän presentaatioon liittyy. Jos ollaan puhujista jotain, mitä haluan jakaa siinä yhteydessä, niin voi mulle toimittaa vielä, niin saa tavoittaa varmasti kaikki ihmiset. Ja kiitän suuresti, toivon teille hyvää työpäivää. Toivottavasti aurinko paistaa etätoimistoissa ympäri maailman. Ainakin täällä Turun saaristossa on aivan upea päivä alkana. Kiitos kaikille. Kiva, kun olitte mukana. Oli oikein antoisa. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.